Hei, what up dude? Hei, mä puhun just sulle, eli hollaas tätä hetki. Mä kerron sulle hyvän jutun. Mä oon kehonrakennusopettaja, joka tarkoittaa sitä, että mä oon työkseni opettanut 7 vuotta ihmisille, miten kasvatetaan lihasmassaa, nostaa voimatasoa, luodaan alhaisempi rasvaprosentti, treenata meidän kehoa. Tää on mun intohimo, ja tätä mä oon tehnyt jo 15 vuotta. Mä oon omistanut elämäni tälle, ja mä oon luonut kehonrakennuskoulun, jossa mä opetan sinulle tämän kaiken tiedon, mitä mä tällä hetkellä tiedän. Mä oon opiskellut näitä asioita 15 vuotta. Mä oon kompastellut paljon, mä oon tehnyt virheitä ja mun kehitys on ollut hidassa sen takia, koska mulle ei opetettu, mulle ei annettu tällaista mahdollisuutta, että mulle joku kertoisi, miten nämä asiat tehdään oikein. Vaan mä opettelin ja palkkasin eri ihmisiä kertomaan mulle pikkuhiljaa näitä asioita. Ja monien kompastumisten jälkeen mä oon päässyt tähän pisteeseen. Tämän takia mä aloin kehonrakennuskoulun, että te muut ihmiset, teidän ei tarvitse kompastella näihin kysymyksiin, mitä mä joudun kysyä itseltäni koko ajan, teenkö mä asiat oikein, syönkö mä tarpeeksi, pitääkö mä syödä vähemmän. Eli tätä varten mä luin kehonrakennuskoulun, jossa mä annan mun tietotaidon teille. Ainut, miten sun täytyy tehdä, on katsoa mun videoita. Samalla tavalla kuin sä nytkin katsot mun videoita. Ei ole oppimista tehty helpommaksi. Sun ei tarvitse etsiä netistä tietoa, lukea jotain isoja kirjoja, käydä kirjastossa hakemassa jotain kirjoja, vaan sä vaan katsot videota, kuuntelet, mitä mä sulle kerron, ja sä saat kaiken tämän mun tietotaidon. Tämä mun kehonrakennuskoulu on tällä hetkellä -50% puoleen hintaan. Tästä kehonrakennuskoulusta sä et pelkästään valmistu oman itsesi valmentajaksi, eli sen sijaan, että sä palkkaisit toisen ihmisen valmentamaan sua ja kertomaan sulle, miten sä syöt, miten sä treenaat, niin sen sijaan sä kerät itsellesi sen tiedon pelkästään vain katsomalla mun videoita. Ja tämän jälkeen sä pystyt myöskin auttamaan muita ihmisiä, että sä et pelkästään valmenna itsesi, vaan sä voit valmentaa muita. Saat tästä myöskin itsellesi ammatin. Anna mun antaa mun tietotaidot sulle. Tsekkaa tää linkki. Sä et tuu katumaan ja sä tuut kiittämään itseä. Ei me oikeesti tukata. Joo, oi korankaam, oi. Tänään me käydään kuvaamassa. Mulla on alkamassa uusi ryhmävalmennus. Tää on tosi magea juttu. Tää on tosi siisti. On aika innoissani. Mä oon suunnitellut sitä nyt tässä useamman päivän pääni sisällä. Ja tänään lähdetään konkreettisesti sitä niinku rakentelee. Elikkä ideana olisi semmonen, että tässä valmennuksessa voit tulla sinne vaikka päiväksi. Sä voit olla päivän siinä. Sä voit olla just niin pitkään kuin sä haluat. Sä voit hyppää mukaan. Siellä voi tulla kuka tahansa mukaan, minkä tasoinen treenää käytännössä vaan mukaan. Treenit on just niin kovia, mitä sä itse tykkäät suorittaa sun, ja miten, millä painoilla sä pystyt ne suorittamaan. Jotkut kokeneemmat joskus joutuu tekemään vähän enemmän kuin sitten vähän aloittelijammat. Ja kokeneemmat tekee luonnollisesti isommilla painoilla myöskin. Ja joka päivä olisi uusi treeni ja joka päivä liikutaan. Joka päivä ei välttämättä tee painoilla kuntoisa ja harjoittelua, eihän se tarvii palautumispäiviä, mutta meillä on välillä palautumispäiviä, lepopäiviä, jolloin me tehdään liikkuvuusharjoitteita, palauttavia harjoitteita, treenataan vatsalihaksia, ehkä forkkuja, ehkä pohkeita. Tehdään pieniä harjoitteita, että joka päivä kuitenkin liikutaan. Jos joku ei halua lepopäivänä tehdä niitä, niin sit se jättää sen välistä. Mutta siellä on koko ajan tulee uusi treeni, seuraava treeni, joka päivälle oma, ja se jatkuu ja jatkuu ja jatkuu, se on jatkumo. Siellä on erilaisia harjoitteita, eli se ei sitä samaa veivaamista, vaan koko ajan on erilaista uutta. Ja keho pysyy vähän yllätystilassa, mieli pysyy virkeänä, kun on koko ajan uudenlaista treenaamista. Että ei ole aina se, että tehdään tätä samaa ohjelmaa 4 kuukautta, josta mä itse tykkään. Mutta monet muut ihmiset taas haluaa, että se vähän vaihtelee, eikä tehdä aina sitä samaa juttua. Ja tässä pysyy mieli virkeänä, ja sä voit hyppätä valmennuksen vaikka treenikaverin kanssa, jolloin sä voi vaikka, sen valmennusmaksukin voi vaikka jakaa 50-50. Ja siitä tulee oppi paljon. Opetusvideot liikkeesi, miten ne suoritetaan oikeasti, tehokkaasti, oikeaoppisesti, kohdelihaksilla ja ennen kaikkea turvallisesti. Sekä sä tuut oppimaan erilaisia metodeja, kikkoja, supersarjoja, lihaksen funktioita, laajentaso tietotaitoa. Ja sä voit olla se just niin pitkään kuin haluat. Tästä tulee tosi hauska projekti, jossa Elmo tulee toimimaan paljon kuvausmiehenä. Tulee Elmon kanssa yhdessä touhuille näitä klippejä. Mutta tää tulee ihan tuota pikaa julki teille. Stay tuned. Jos tulee kysyttävää, niin saatte mun IG:ssä yhteyttä. Nyt me tehdään vähän ruokaa. Täällä on aika hemmetin kuuma päivä.
mutta ei kyllä pitäisi olla semmoisia maksimihelteitä kuitenkaan. Ja katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Käydään vähän kuvailemaan treenejä, käydään vähän farmilla hoitamassa eläimiä. Mahdollisesti taas kauppareissua niin joka päivä kauppaan. Ja sitten me vähän suunnitellaan Elmon syntymäpäiväjuhlia. Elmo täytti, oliko se eilen vai toissapäivänä? Joo. Elmo täytti 17 vuotta toissapäivänä. Niin oltiin kaikki niin kipeitä ja voimattomia, niin ei silloin juhlittu sen enempää, mutta viikonloppuna kelattiin, että käydään vähän suunnittelemaan jotain kivaa, niin tänään vähän katsellaan, mitä me keksitään. No niin, onko teillä avupalat menossa? Teillä on laitettu vähän kananmunaa, nappulota ja märkä ruoka. Oi että, kun te olette niin pieniä. Ja sulosia. Meidän pienet kommunikissat. Ja sitten matkamme jatkuu. Melissa sai auton pois mudasta, tuli hakemaan meidät kommunikämpästä. Ja nyt lähdetään farmille, lähdetään totuttamaan uutta poikaa vähän eläimiin ja lähdetään tekemään vähän uutta valmennussettiä Elmon kanssa. Sitten koulutus, eli papukaita ei tykkää sormista, eikä kun sä oot niiden kanssa sormet näin, sit sä teet tälleen, niin ne voi tulla. Ja jos sä haluut sen pois sun olkapäältä, niin sun täytyy tehdä tälleen vaan. Okei, nyt se on niin koppava se lähe. Mutta teet tälleen, niin ne lähtee pois ja ne hyväksyy sen. Eli ne tietää, että okei, nyt riitti. Eli kaikessa rauhassa yritetään siirtää bullero sulle. Bullero on vähän muhun kiinni. Ota vaan sen. Bullero. Ei se tähän lähteä. No, käydäs katto Ullaa. Eli näiden kanssa sä tulet jonkin verran kuitenkin pelailemaan, viettää aikaa, ruokkimaan. Moikka Ulla! Tuukka moikkaamaan. Ei tuu. Se on vähän, voi olla, että uusi ihminen vähän jänskettää hetkeltä. Otapa siellä on siemeniä. Nappaapa vähän siemeniä ja koitapa antaa niille linnulle vähän se. Ruoan jakaminen on aina kaikista paras tyyli tämä yhteys eläimeen. Ei kun ihan sormen päähän vaan. Kokeillaan vaikka bullerolleluksesta. Ja ota silleen, että se näkee sen kunnolla. Ei kun he tälleen vaan. Tälleen. No niin, bullero. Kato mitä sulla on. No niin. Että se kunnolla esi, että näkee. Hienosti, no niin. Kato, siitä se tulee. Saitko sä Ulla siemenen, saitko? Niin. Kaikki hyvin. Sä voit mennä laittaa ne sun kädetkin tavallaan sen alle, että se tajuaa, että sä niin kun annat sille alustan. Se on laittaa nyrkin ihan se alle. Noin, no niin, kato, sieltä se hyppäsi. Hienosti trolli. Mä tuun vähän pidemmälle, niin se. No niin, katohan poikaa. Siitä se syntyy se yhteys. Hyvä. Ja se on vielä kaikista varovaisin lintu. No niin. No niin. Mitä bullero? Oho! Wee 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 wee. Kato, tää häätää heti, jos joku tulee mun olkapäälle, niin tää häätää, että se on vähän mustasukkana. Noni, lähdetään sitten metskaan vähän heppoja. Hevoset ei tykkää niitä, kun korvia kosketaan, mutta paija tästä. Sä haluut yhdistytä hevoseen, paija sitä. Koska, anna mennä vaan. Niin. Joo, sut pitäis pestä, kuule, sä oot vähän mutanen. Okei. Okay. Kun sä kuljetat hevosta, kannattaa ottaa tässä aika läheltä kiinni. Jos otat täältä, niin sehän voi mennä mihin suuntaan vaan. Niin. Ja se tottelee tosi nätisti, kun sä viet sitä. Eikä sä tuut kohta kävelemään tämän kanssa, sä tuu ratsasta. Mutta sun täytyy joskus ehkä kuljettaa näitä hevosia talliin tuolta laitumelta. Mutta nyt jännittääks liikaa? Ei. Hyvä. Tuu tänne oikealle puolelle.
mä näytän. Elikkä hei. Kaikki hyvin. Oot tässä vähän lähdössä, vähän ujostaa sua vielä. Paija sitä vähän, sä saat yhteyden siihen. Rauhassa. Anna kahdella kädellä vaan. Toinen käsi vaikka tuonne mahalle. Yleensä meillä on harja, millä sä voit tehdä. Tuota, nyt sä vähän katsoo, että kukas tyyppi tää on. Hevoset ei tykkää, että sä laitat koskee korviin. Joo. Eli nyt sun tehtävä on laittaa tämä. Laita kiinni, vaikka se ensimmäisenä tokaa. No niin, laita vähän kireemmälle, vähän, koska se on nyt vähän liian löysällä. Sä olet, että sulla on niin kuin tatsi siihen. Joo. Heppaan. Hoppapapap. Ei mitään, Alis. Mä tiedän, uusi ihminen. No niin, eikä ollut porkkanaakaan annettu vielä. Tähän pitäisi ottaa, hevosen pitäisi ottaa vähän enemmän yhteyttä. Joo. Nämä on tosi tunteellisia olentoja kanssa. Mm. Tässä on tosi monta ärsyttävää tekijää, toi koira vittuilee sille. No niin, nyt otat sit kiinni. Se haistelee sua vähän sen. Mä voin vähän kuljettaa tästä aluksi. Mennään näin. No niin. Mennään, näytetään, se tulee. Hienosti. Okei. Pysähdytä vaan. Käännytä. Noniin. Okei, mimuli, ei jäädä syömään sitä ruohoa. Eli hevoshommi on kuulu käytännössä, että lapioit paskat täältä pois, molemmista hevosaitauksista pois. Ja pihalta, ei nurmikkoalueelta. Nurmikkoalueelta ei tarvi niin paljon katsoa niitä. Mutta tuosta autotieltä ja sieltä, että jos sä näet paskaa. Eli konkreettisesti demonstroi, mitä se tapahtuu. Tämmöisellä näin. Ja sitten mahdollisesti joutuu lisää vähän sahan purua tänne pohjalle. Myöskin. Ja tämmöistä eläinhoitoa. Sitten meillä on plantaasialuetta, että sitäkin täytyy jossain vaiheessa hoitaa. Se nyt ei välttämättä ole sun homma, mutta se on jonkun homma. Tuolta tulisi niin paljon porukkaa, että kyllä joku niistä sitten varmaan nakitetaan. Ja sellainen hierarkia meillä myöskin on, että me ollaan kommunisteja, eli kaikki on yhteistä, autetaan toisia, me ollaan perhettä, mutta meillä on aina, että se saapumiserä on aina niin kuin, ne ketkä tuli ekana, ne on ekana, ne on ollut pisipä, ne on senioreita. Ja ne voi sanoa, hei, meillä on tälleen täällä asiat näin. Ja sä tuut sanomaan näitä oppeja, mitä mä annan sulle tuleville ihmisille. Hei, että meillä on tapana aina hoitaa tai tälleen ja tää ei ole ok ja tää on ok. Ja tällaisessa tapauksessa me autetaan aina toinen toisiaan. Eli sä oot nyt toka saapumiserä, niin saapumiserä tulee olemaan monta. Eli kun sä oot tavallaan sitten senioristä seuraava, niin sitten sun tehtävä on ja velvoitteena. Se välttämättä hierarkia, että sä alat mopottaa niitä, hei Jonne, käy hakee toi, ei. Vaan enemmänkin velvoite sinä, että sä vanhempana ihmisenä, kokeneempana, sä tunnet, esimerkiksi sä tutustuu muhun paremmin nyt, kun sä oot täällä pidempään. Sä tiedät, milloin mulla on huono päivä, että milloin, hei. Sitten kun joku Nikke tulee tänne, hei Nikke, nyt ei kannata olla Timon lähellä, mä tiedän tämän Timon ilmeen, nyt se on sellaisia tuulella, että anna sille tuntia aikaa, ennen kuin sä kysyä siltä jotain. Niin kuin, sun velvoitteena on tavallaan myöskin preppaa niitä tulevia ihmisiä, mutta siinä on myöskin etuuksia, että näitä paskan lapioimista sun muuta, niin ehkä nakitetaan enemmän sitten niille uusille saapumiserille. Yrityksen nimi on Paija Filju, eli isä ja poika. Fast Tudu tekee kaiken, elikkä nää on rakentanut meidän talon, kaiken oikeastaan tuolla meidän farmilla. Tässä ne rakentaa uutta juttua. Oi! Kun mä voisin sitä!
to the sad turkey. And now, pode você ou seu filho possivelmente ajudar nós com algumas pequenas coisas? Nós temos uma casa no centro que é nosso lugar para eles. Nós temos uma televisão, sabe? Preciso colocar essa aí, sabe? Na parede. Isso. É, possivelmente tem algumas outras pequenas coisas com esse. Preciso fazer mais alto, essas coisas, tá? Mas ele não trabalha mais comigo. Tá. Fechou. Fechou. Tá bom. Joo, hän ilmoitti äsken, että mennään vaan, että tota... Ketju maubajeriä kitanen? Hä? Mä tulin sen ketju maubajeriä kitanen? Joo. Ja banjero? Dois quartos? É uma... Dois quartos, um banheiro e uma área de festa. Messi, esse já vende esse? Vende. 450. É legal. Bonito. Tá bom. Quando você acha que é pronto, casa? Então eu preciso fazer alguns dinheiros, então eu posso comprar esse também. Mais espaço. Tá. Obrigado. Valeu. Fechou. Tchau. Sala, tá poika ali lähtenyt pois. Perhebisneksestä perjantaina, että olin vain ilmoittanut, että hän lähtee omillaan. Aika outo, ne on tehnyt vuosia töitä yhdessä ja yhtäkkiä vaan ei kuulemma mitään draamaa. Halus vaan, että nyt mä menen tekemään omia juttuja. En tiedä, on sekin varmaan oma juttunsa tehdä niin kuin oman isänsä kanssa töitä paljon. Kai siinä on jonkinnäköinen hierarkia silloin myöskin. En tiedä. Mutta joo. Hän siis sanoi, että hän kysyy pojalta, että onko hän kiinnostunut vai pääsisikö hän itse tulemaan joku ilta katsoa sitä telkkariasennusta. Jonka takia meidän täytyy sitten käydä varmaan tänään vähän yitsimässä niitä monitoreja. Niin saadaan telkkaria niitä hyllyjä sitten asennettu sinne. Jeppistä, hommat etenä. Elmo, onko ollut hyvä päivä? On ollut toivias päivä. Tältä näyttää niinku V-luga ja tässä on tää niinku näyttelijä ja sit oikeesti the man who makes the magic, the guy behind the camera. Laukut ja kaikki, vehkeitä ja veikottimet, kuvaushattu. Jep, itse päällä. Ja meillä on ollut pitkä päivä tänään, ei kuvattu, me käytiin tuossa asioilla pyörimässä, häärimässä. Yritettiin saada telkkari kuntoon kommuniin, mutta sellaisella vanha telkkari ja me toivottiin, että se toimisi, mutta se nyt ei ilmeisesti toimi. Voi olla, että voidaan me kokeilla jotenkin kytkeä se pleikkari kiinni, jos se jotenkin niin, ottaisi signaali. Toimi. Ja mä voin kysyä, että onko täällä jotain elektroniikkakorjaajaa, mutta ehkä se menee vaan tuosta pari sadalla eurolla uusi telkkari. Niin, niin. Ja käytiin kommuni ostaa kaikkea pientä lisää hyllykköä sun muuta. Vähän semmoista ei niin mielenkiintoista materiaalia, mutta nyt me mennään tekemään kontenttia Elmon kanssa, eli uutta valmennusta lähdetään kuvailemaan. Tästä tulee tosi siisti juttu. Mä vaan mietin tuossa koko ajan, miksei kukaan aikaisemmin tehnyt tätä. Tää on niin makea homma. Kattokaa, kun on hienot laaksot kyllä tuolla takuja takana. Kaukana jossain, on pikkuinen mäki. Eikö sun piti sanoa, sun piti... Et sä nähnyt teletappeja, dude, fuck. Meidän täytyy niinku työskennellä tän synkin kanssa. Elmo, meidän täytyy tehdä silleen, että kun mä aloitan lauseen, niin sinä... Lopetan. Kyllä, lopetan se lauseen. No niin, kun me ollaan vähän niin kuin identtiset kaksot. Me ollaan synnytty vai... Oh, mistä toi vesi tuli? Jeesus. Tää puska. Mutta joo, eipä mitään. Heppahommia tehty tänään, treenihommia tehty tänään, kommunihommia tehty tänään. Ja illalla meillä oli joku juttu vielä. Pitiks katsoa se leffa loppu? No se oli joku leffa, mutta meillä oli joku toinen juttu, mitä mä kelasin. Mun tarvii ostaa vielä ite jääkaappi. Mä en muista, mulla on jotain illaksi kyllä, mutta se selviää myöhemmin. Katsellaan.
Ja erittäin pitkä ja palkitseva päivä on täynnä. Kaikkea hauskaa olla tehty. Kommunimme näyttää vielä vähän sekaiselle. Tässä on tauluja, jotka laitetaan tuonne seinille. Ostettiin tänään shakkipeli. Elmon kanssa tullaan pelaamaan vähän shakkia, kun me ollaan niin neropatteja. Telkkari, meinattiin saada kuntoon, tää televisio oli täällä valmiina, kun me tänne tää vuokrattiin. Ei toimi, joten joudumme käydä ostamassa uuden television. Sitä varmaan huomenna tai viikonloppuna tai maanantaina hoidetaan sitten kuntoon. Ja tuossa just juteltiin Elmon kanssa, että on kyllä hauska, tämäkin homma pikkuhiljaa etenee koko ajan. Touhutaan koko ajan kaiken näköistä ja tosi paljon otan innolla sitä, että me päästään Elmon kanssa töhölle ja höhöttelee, tekee kaiken näköisiä vähän seikkailee poikien reisiä. Meillä on paljon jo ideoita tiedossa, mutta pitää priorisoida. Meidän täytyy hoitaa tätä kommunikämppää eikä kuntoon. Meillä on kotona asioita, joita täytyy hoitaa. Meillä on valmennusprojekteja, mitä me kuvaillaan tosiaan tiiviisti ja tämmöisiä, mutta tuota pikaa päästään. Ja kun me lähdetään Elmon kanssa esimerkiksi autolla jonnekin, niin mulla ei ole auto, niin me jonkinnäköiset kulkupelit joudutaan hankkia. Joku ostaa joku Fiat Punto, ainakin semmoiseksi kauppakassiksi, että ihmiset pääsee kommunista farmille, töihin ja kauppoihin ja näin salille. Mutta sitten varmaan pyörät pitää käydä ostamassa, että hengi pääsee tuossa sitten liikkumaan omatoimisesti halutessaan myöskin. Mutta hei, heikaa siinä. Tää oli tällainen päivä. Hei, meidän kommunin säännöt on ilmeisesti liimattu tuonne seinälle. Joo, no niin, hienoa. Okei, pitäisikö me mennä iltasadun pariin sitten? Joku lyhyt hauska. Okei. Iltasatu menee näin. Mies kehuskeli kaverilleen sitä, kuinka hänellä on uusi seksisuhde kuuron naisen kanssa. Ei vittu, meni väärin. Fuck, uusi yritys. Iltasatu menee näin. Mies kehuskeli kaverilleen, kuinka hieno uusi seksisuhde hänellä on sokean naisen kanssa. Kaverinsa kysyi, että no, millaista se sitten on sokean kanssa harrasta seksiä? Tähän mies vastasi, että se vaati viikkoja harjoitteluaikaa, mutta se oli kyllä lopuksi erittäin palkitsevaa. Hänen kaverinsa ei oikein ymmärtänyt, että miten niin viikkoa harjoitella seksiä, mitä tämä tarkoittaa, miten se, mä en ymmärrä, osaako sen selittää tämän tarkemmin. Johon mies vastasi, että no, kyllä siinä meni viikkoja aikaa opetella hänen aviomiehensä äänen täydellisen imitoinnin. Mutta sen jälkeen se oli palkitsevaa. Hyvää yötä.